JS Monipalvelu on perustettu 2005 ja aloitettiin puiden kaatohommilla ihan, ja sitten ollaan raivattu sähkölinjoja ja pikkuhiljaa tuli enemmän ja enemmän kysyntää pihapuiden kaadoista ja tämmöistä ongelmapuista nimenomaan, ja sitten me ollaan keskitytty siihen, että se on meidän päätoimiala. Meidän uusin hankinta on Leguan 190 henkilön ostin. Tosi paljon kaupunkialueella, kun kaadetaan puita, niin niitä ei pysty kaatamaan. Ne täytyy ottaa pieninä palasina. Ennen me aina vuokrattiin nostolava autoja ja muita. Ne on isokokoisia, ne ei oikein mahtunut pihoille. Jouduttiin kiipeilemään. Nähtiin tuommoinen Leguanin mainos ja ruvettiin vähän selvittelemään Leguania ja päästiin kokeilemaan semmoista ja sitten tehtiin ostopäätös. Leguani valikoitui meidän koneeksi sen takia, koska siinä on itse kulkeva telasto ja kotimainen kone ja kuullut paljon hyvää siitä. Se on todella maastokelpoinen, eli sillä pystytään menemään vähän jyrkempää mäkeä ja kuoppaista paikkaa. Ja pihat on kuitenkin välillä aika epätasaisia ja joudutaan vähän metsän puolelle meneen, niin todella kulkeva peli. Leguanilla oli meillä ainakin yksi iso plussa just, että sitä pystyy niinku kauko-ohjauksella ajamaan kohteeseen. Silloin me päästään ahtaillakin pihoilla tosi tarkasti ajaa, kun me nähdään joka puolella kone. Pystytään liikkumaan aina pimeään kulmaan katsomaan. Ja me päästään kuitenkin puun viereen aina Leguanin kanssa, koska se on niin kompaktin kokoinen. Ja puun leikkauskin on tosi nopeet, kun sä pystyt koneet siirtämään puun puolelta toiselle ja sä pääset sinne puun sisällä hyvin. Sitä kautta aikaa säästyy ja pystytään tarjoamaan kohtuuhintaisia palveluita. Leguanin tapaisia koneita me ei olla ennen käytetty. Et lähdettiin ihan noviisina käyttämään, mutta silti kaikki oli tosi helppoa. Tehtaalla sai todella hyvän käyttökoulutuksen ja kone itsessään on tosi helppo käyttää.